heti kohdataan kohta midissä toisensa, sinne tulee vielä Omenin savu siihen eteen, sieltä on Fear of Luxin puolet kohta varmaan back tosta puskemasta, mutta Kape koko ajan kattoo tonne, nyt käänsi juuri katsensa poispäin, lähtee haastelemaan, hui oi oi oi, Kape antaa kyllä heti sähkän sotin siihen ja pääsee juoksemaan nopeasti A-saitille, sieltä tulee myös oma joukkue auttamaan, Kape laittaa sitä ove kiinni. Ja sinne lähtee Turetti myös, nopee hyvä eksekutee Alman Esportsille. 3-3 vastaan tilanteesta lähdetään ja nyt nähdään, onnistuuko Alman niitä puolustamaan tämän Spikein myöskin. Siellä on myös Paranoi valmiina, katsotaan käyttääkö Hodan se siihen nopeasti siellä, tarkka spotti tietää mihin laitetaan tavaraa tulemaan lasku. Tässä valmiina käyttämään kun se Paranoi sinne sitten lävätään, Rose on täällä sitten valmiina tulemaan vastaan kantamaan, Uutti ottaa yhden, ja Jetu jei, hoitaa se lasikin siitä jälleen kerran, ja kun Rose täältä kävelee. Siellä on tulossa teka. Ai, kato nyt Jetu jei paikkaa. Tosta kun Spectrellä pääsee ampumaan, niin nyt lähtee kukaan 1-2-3 ja katsotaan monta lähtee. Kolmattakin jo B-saitille tällä hetkellä Firen puolella, mutta me nähdään, että punainen joukkue. Alman Esportsin joukkue on tulossa A-saitille. Siellä Jetu jei on yksinäinen soturi, on heitä vastaan ottamaan. Jos siellä taisi Fodan myydä ton B:n ihan täysin ja nyt päästään alle plänttäämään sen ansiosta. Hyvä myynti kyllä onnistui. Otetaan vastaan, katsotaan mitä midissä tapahtuu. Kape ottaa sen vuutin loistavasti, ottaako vielä vähän lisää sieltä. 93 HP:tä jää tässä Kapelle. Kape pystyy vielä uudesta positioista siirtämään itsensä poispäin. Siitä lähtee Skylen sitten haastelemaan. Ja Skylen on tässä enää ainokainen ja kun Kape tiedetään missä on, niin Skylen lähtee vähän toisaalle. Mutta kyllä tässä hienosti Alman Esports pelaa. Joo, ei kyllä tässä niinku S:ää vaadittaisi, että tän saisi klutsattu ja sitä tuskin tulee tapahtumaan, mutta kasvattaako? Ja joo. Täällä BK lähtee kyllä törkeästi ja sieltä Fodani yllätetään, noin kyllä isoja pelityksiä ja noin on kyllä semmosia. Ne vaatii bosseja ja sinne mennään aika sähäkästi. Haetaan se Fodani ja loistava aloitus jälleen kerran Fear of Luxin joukkueelle. Todella kova kyllä ja tätä ei olisi odottaa selvästi Kalmanin puolelta, että sieltä voisi joku puskee noinkin nopeasti. Jep, ja siis kerran käytät mapissa, se on ehkä käytetty ja se on siinä ja näkyy, toimii todella hyvin. Peko ottaa skipahin, Las ottaa sieltä sitten kaksi ja Vultti hoitelee jonksun siitä päiväjärjestyksestä. 2-2 tällä hetkellä tilanne ja nyt lähtee Almanin poppoon. Ryhmittäytyy tuohon midiin ja katsotaan mihin lähtee viemään. Ja näyttää siltä, että Fear of Luxi jakaa joukkonsa kahtia. Nyt lähdetään kääntämään alle, kun näistä kuulaa äänet sieltä ja oi Jetu jei pelaa kyllä todella hyvin. Voi. Sieltä kun katsotaan vielä yksi. Spike on maassa, Jetu jei. Nyt on kyllä hyvä positio ja sieltä Jetu jei. Siellä lähdetään Savoa midiä nopeasti. Almani lähtee sitten puskemaan. Täältä B:stä tullaan. Rousilla hyvä paikka ja ei yhtään katsella. Rousi pääsee ihan vapaasti lanaamaan sitä yhden. Mutta Skipahi on tehnyt yhden tarvittavan. Hyvä treidi kumminkin heti Rousilta pääsee peruttamaan tänne B-saitille ja pystyy turvaamaan nyt sitten mitä tekee Lassi. On pakko lähteä sitten auttelemaan kaveria. Rouse käyttää sokit siihen. Ja Lassilla pikkasen paha tilanne. Ei voi ottaa enää siitä kuskaa yhtään mitään. Rouse ottaa Skipahi. 2-3 tällä hetkellä savuun tullaan, mutta Rose ja pelaa kyllä todella hyvin tätä tilannetta ja ottaa sitä yhden. Ei saa ensimmäistäkään, kun sitten loppu kudit. Wood jäljellä. Ja Almanin poppoa, kaksi kaveria. Mitä tekee Wood? Todella aggressiivinen pelitys, pääsee sinne sitten haastelemaan. Oi, spottaa vielä toisenkin pää. Mutta Wood ei saa tapettua ensimmäistäkään. Siellä kyykitään, tulee haastoon! Tässä tehdään vähän samanlaista, siinä on kolmikko odottamassa ja tää on paha paikka. Vastaan se katselee, mutta Skipahi kävelee tänne vakuuttavasti, yksi tapettu. Koko ajan spottaa Jetu jeita auttamaan, tulkaa sinne, Skylen ottaa yhden, Jonksu Kape ottaa sieltä sitten muutamat kaverit myöskin. Ja Jonksu lähtee sitten puskua tekemään, mutta BK! Jonksu tapettu, kääntyä lähdetään tekemään, mutta Jetu jei tulee yllättämään, Kape ottaa sitä yhden. Nyt on Fear of Luxilla enää yksi kaveri jäljellä, se tiedetään tässä tarkkaan missä tämä kaveri on ja Fodani fiksusti pelaa itsensä A-saitille. Joo kyllä, tässä kohtaa ei kannata BK vastaan jäädä yksi yhtä vastaan pelaamaan, vaan Fodan ottaa sitä ja nyt on Ai. Tajuaako sitä? No nyt on varsinkin kuuli, että mistä tulee kyllä Peko. Katsotaan, kyllä Peko aika varmasti lähtee hakemaan tätä. Joo. Ehdottomasti. Hyvä savu siihen tulee Fonanilta. Ja nyt sitten katsotaan, mitä tämä Peko pystyy täällä vielä tekemään joukkueensa hyväksi ainokaisena. Tääkin tiedetään nyt, mistä tullaan. Fonani spotataan sieltä sitten sama tien. Sinne annetaan pientä luotia. Katsotaan, pystyykö tästä. Spike tikittää aika lujaa. Pitäisi ruveta tekemään pikkuhiljaa pelityksiä. Peko kattelee hyvin kyllä kulmat. Peko lähtee haastelemaan, mutta Kape! Hoi!
hyvin hiljaa hiipii sinne päin. Lotse on käytetty ja nyt sitten Rose täältä kävelee, mutta Skipa hei, ei kuulkaa armoa anna. Jälleen kerran sitten tullaan hasmaan muuttia raska, näin tullaan. Mitä ja täällä aika tapahtuu? Mennään loppuun kesken, 12 sekuntia aina ja pitää saada spaikki vielä kiinni. Nyt on kiire, nyt on kiire, Jetu Jei näkee ja löytää sieltä, Kape on tapettu. Beko on kävelemässä tänne saitille, kyllä se vaan kuulkaa, laitetaan sinne. 3-3, menee vähän täällä nihvuja. Pikkasen miettii, että mitä täällä oikein tapahtuu. Kiire tulee, mutta ei mitään, ei se haittaa. Skyrim käyttää tavaraa ja kolmikko on sitten puskemassa tänne saitin perukoille. Jetu Jei, nopea, aggressiivinen hyppy, mutta joonksu! Sieltä Peko kirjoittaa vielä 3-2-1 tällä hetkellä. Skyrim tulee tänne sitten haastelemaan ja noi se Peko. Lax katselee tässä dronensa kanssa. Ollaan tekemässä puskua, käytetään vielä toi oma ulti siihen paikkaan. Skipahi on puskenut itsensä sisäpäin, mutta Wood hoitaa yhden. Sen jälkeen Kape ja Lax ottavat siitä yhdet miehet. Ja nopeasti oma kääntyy, 2-2, jälleen kerran taas aika osasin merkein mennään. Mutta Kape tekee järkyttävää duunia tällä hetkellä, saa vielä ton B-saitin täysin hallintaansa ja Lash kävelee sitten sinne päin. Ja nyt on Lashilla kestään kun aikaa kääntyy tässä, katsotaan saako Kape puolustettua tarpeeksi, että Lash pääsee helposti saitille. Ja näin päästään laittaa plantti kiinni. Ja näin. Farfluxilla on kahdesta eri suuntaan tulossa väkeä. Ja nyt ei ole vielä tietoa, että onko molemmat teissä saitilla. Joo, sitä ei ole vielä. Kaikki on täysin mahdollista tässä kohtaa. Sitä ei ole vielä tässä hirveästi tiedossa. Kyllä niin, täällä odottelee täysin. Ensimmäistä puskua, niin ruvetaan käyttää vähän sitä tavaraakin sitten. Sinne on pakko ruveta kohta puoliin tekemään. Ja nyt saatiin selville, että siellä on kaksi saitilla. Riviili paljastaa sen. Kappela tärkeä paikka. Kapea ensimmäisiä osu, mutta nyt täytyy vaihtaa vähän pyssyä. Mistä tulee Jetti? Hui, oi, oi, Lash ottaa sitä sitten yhden. Nyt on enää 1-1 tilanne ja Oi. Opiskelemaan, niin pääsee näyttää, jos olisiko olevan parempi. Juurikin näin. Nopeasti Jetu Jei lataa pyssyssä sitten. Tää tekee puskua, Pide peruuttelee hieman ja nopeasti on Almani saanut sitten tuon saitin haltuun. Vodani lähtee sitten peruuttelemaan pikkuhiljaa. Skypahi, se ensimmäinen jälleen kerran on tapettu. Hyvin pääsee kyllä nyt tällä hetkellä Aamani puolustamaan, mutta kato, onko tietoa, onko minkäänlaista tietoa, että selkään tulee, tähän täytyy olla valmiina. Muuten saattaa kyllä käydä pikkainen lapsus. Nyt sieltä ja tullaan selkään. Ei oo tietoa. Jos kyllä, niin ottaa se Kape siitä. Ja nyt sitten Rose ottaa vielä oma ultinsa. Lash laittaa kaksi saman tien. Uskomaton Lassi tällä hetkellä ja kysymyksessä. Ja Poranilla on paikka ja huipus keittäisi lävitse siitä. Ja yksi, tämä Lassi kolmatta hakee ja neljättä, mutta noniin, moro. Nyt sitten tänne B-saitille, mutta täällä on vastaus jälleen kerran. Rose valmiina ja nyt sitten haastetaan Rose. Katsotaanko, kyllä katsotaan Skipahi ottaa. Kyllä, Skipahi on valmis tähän, mutta Skyleni tulee tänne ottaa jonksun Skipahi sitten saman tien pois. Ja toi Skipahi, se on. Se tietää nää jekut, ottaa sitten yhden, mutta se on laiha vauhti. Peko vielä ottaa alas ja yhtäkkiä homman nimi on se, että Kape jäljellä. Kapelle 4 fragia nyt sitten tuohon. Ja nyt kuulee muuten Kapen askeleet vuottia, ei kyllä Kape ei tuu kattoneeksi, vaan tuleeko? Tulee ja hyvä haasto! Loistava haasto Kapelta. Oi. Kape hoitaa vielä Pekokin siitä ja homma elää. Käy hakee sitä spaikki mukaansi. 50 sekkaa aikaa. Mutta nyt jää kyllä aika pahaan tilanteeseen. Mutta sieltä spotataan, nyt pääsee vielä kierrättämään. Kape pystyy tän haastamaan vielä tästä Skylleniä vastaan. Joo, jää odottamaan. Katsotaan. Kato, ei tiedä, tulee ei selästä. Tiedä yhtään, eikä tiedä yhtään, että tulee juurikin sieltä. Kyllä, kato, että oliko linattu, mutta katsopas mitä Kape tekee tässä sitten joukkueensa kanssa. Kape ja Jonksu lähtee sitä midiin ja nyt on. Oi, sieltä sitten selkää käännytään, mutta Jonksu, Kape hoitaa vielä toisenkin. Kape pistää sitä vuotin palasiksi ja nyt sitten Jonksu haistaa kuin Rose, mutta Rose on tulossa tänne ja Rose rupeaa paukuttamaan yksi päät sitten Roselle. Ja sen jälkeen lähteekö hakemaan vielä seuraavakin, kyllä se on rohkea kaveri, peli rohkea kaveri, 18 HP:ta, mutta hoi. Muuten tuossa ei ole mitään järkeä katsoa tonne noin. 30 seconds left. Nyt ei tuu minkäänlaista tietoa tästä näin. Sulkee oven. 20 sekkaa aikaa. Nyt tulee muuten kohta kiire. Vuutti kävelee. Ui ja sinne tullaan haastaa ja Vuutti hoitaa sen jonksu siitä pois. Ja yhtäkkiä tää homma, kun tää piti olla niin hyvässä hallinnassa, niin yhtäkkiä toisi käy. Ja Lash hoitaa Bekon. Antaa sitä runtua, antaa oikein kunnolla. Ja Vuutti lähtee kävelemään nyt sitten, haastaako tonne savu vai ei. Aika hyvässä paikkaa, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Lash ei vielä saa tätä Vuuttia tapettua. 41 HP:ta. Ui, Vuutti tulee tänne, hoitaa se Lashi siitä. Ja pelaa kyllä aika loistavasti tällä omenilla. Yksi
vastaan yksi tällä hetkellä. Vuutti vastaan Kape. Kumpi tästä vielä? Paranoi valmiina. Siinä sekuntaa lävähtää ja osuu täysin. Ja toinen teleportti. Ai ai, nyt Kapella ei välttämättä ole minkäänlaista hajua. Ja sieltä! Ei ole ihan hirveästi toki. Jonksu pääsee sitä karkailemaan. Valmiina tulee poraamaan ja... Mutta oi, siinä tuplankin lähellä, mutta Jetu ei hoitaa se jonksu siitä sitten pois. Yksi otettu, yksi tärkeä ja nopeasti lähtee Almani sitten peruuttelemaan tänne päin. Minissä käydään tappelu, Rose tappaa Kapeen saman tien. Ja nyt sitten Fodani ei pysty tekemään mitään Roseille. Rose on ollut kyllä hirveä kaveri tänään, aivan monsteri. Nyt se Lassi rupeaa sitten käyttämään tätä pyssyä ja BK laittaa vielä sieltä Lassin sitten pakettiin. Ja nyt on enää yksi jäljellä. Uut laittaa Spikein maahan. Tuolta se Skipahi on sitten yksinäisenä tulossa Seriffinsä kanssa. Ja nyt pitäisi sitten onnistua neljä päätä paukuttamaan. Taitaa olla Skipahi tässä kohtaa tekemässä vaan mahdollisimman kalliiksi tämän ja ehkä jopa ottamassa aseen mukaan sieltä sitten, jos se mut ei saa. Mutta Seriffin kanssa ei kannata jäädä eloon, elikkä jotenkin Skipahin kannattaa tässä kumminkin tehdä. Spike tikittää ja katsotaan minne se Skipahi lähtee sitten kohta puoliin katselemaan. Puhutti tässä valmiina ja ehkä pientä tietoa, että täällä oltaisiin. Skipahi lähtee kohta puoliin katselemaan sieltä jotain asiaa tähän, että niitä ei sovi jättää käyttämättä. Nopeasti Pekko puskee itsensä nopeasti tänne sitten sisään ja lähtee tekemään puskua. Jetu Jei hoitaa sen Fodani siitä sitten ensimmäisenä ja B-saitti täysin vapaa. Esports sieltä sitten Almani pojaa tulloa. Skipahi on tässä savussa taiteilemassa, odotetaan omia joukkuelaisia. Mutta Pekolla on kyllä todella ärsyttävä positio tossa, ei kumminkaan kuole! Tiputtaa itsensä siitä alas. Näin ollen puskua ruvetaan tekemään, mutta Rose ottaa sitten Skipahin. Ja Jetu Jei lähtee katselemaan rappusia sitten tässä joukkueensa kanssa. Jonksu tulee sitten katselemaan, menee ohitse ja Lash hoitaa sen vuutin siitä. Se on kyllä iso päänahka. Kape loittaa Rosein! Lash ottaa kyllä siitä. Nyt on yksi pari ukkelia jäljellä ja lockdownit, se lyödään kuka siihen kenttä kiinni, on aikaa. Nyt täytyisi kyllä hoitaa tää BK ja kumppanit, niin on pakko ruveta liikkumaan kohta puoliin. Se on mennään semmonen homma, mutta loppu menee muuten kyllä aika tiukaksi. Jetu Jei hoitaa sen Lassi siitä ja vastapuolta löytyy vastausta. Kape kyllä ja sitten. Nyt se tietää, että se on titan, mutta ei voi. Nyt meni kyllä, oli aika lähtenyt painamaan. Niin. Sanotaan, että jonksun päivät niin olisi ollut luetut. Hetki Topi odotellaan edelleen, se A näyttäisi olevan semmoinen homma, että sinne ehkä mennään, mutta Midissä tehdään paljon duunia, Fodani on tästä valmiina katselemaan, Savu tulee siihen eteen ja Beko hoitaa sen jonksun, ottaa yhden pois ja sitten Skipahi ottaa Beko, mutta ei mahda mitään, hyvä treidi, heti otetaan sieltä yksi pois. Ja Fodanilla olisi nyt paikka pitää tää kiinni, sieltä lähtee kääntö, nyt sinne periaatteessa jäisi ase kyllä myöskin. Nyt tulee kyllä selästä kohta. Nyt käy Foranille pahasti. Nyt lähtee kyllä pää irti. Forani hyppää kyllä juuri oikeaan nappaan vielä pois. Mutta ei ole tietoa tällä hetkellä Jetujelle, missä tällä hetkellä on. Foran pääsee, kun pääsikin koiraverästä pois siitä. Nyt sitten Foranilla on täydellinen tieto, mutta Jetu Jei tulee ottaa sen Forani siitä. Ja näin ollen Alman eSports, siellä kaksi jäkentiä jäljellä. Spike menee maahan. Tämä kaksikko juoksee tuolta B-saitilta kohti A-saitia. Tosiaan kapea lässi nyttenta, joillekka annetaan aika vastuullinen työ. Glutz saa 2-4 vastaa tilanne. Se on paljon, vastuuta pitää antaa. Kape lähtee sitten skannailemaan kohta puoliin. Mennään ja lujaa tänne saitille. Sinne on pakko ruveta kohta puoliin sitten puskua tekemään. Siellä on Rose odottelemassa. Lass odottelee kanssa, siihen tulee. Ja sitten spotataan juurikin, tulee loistavasti. Rose tappaa se Kape sitten. Kyllä ne ottaa Lassin, on sitten tulossa sinne päin. Käytetään Sova ulti. Ja Jonksu odottelee tässä niitä frageja, lähtee haastelemaan tuota jettiä, mutta BK, hei kuukaa se nyt tämä BK, ei sitten ollenkaan, ottaa sitten Jonksu saman tien pois. Ja näin ollen, usko on ainakin jonkin verran onnistunut, BK lähtee katselemaan kohti tätä saittia. Spike, se laitetaan heti maahan, pääseekö BK sitten täältä pikkuhiljaa peruuttelemaan. Ja Vuutti hoitaa Skipahi, nyt alkaa kuulkaa olla lopun alkua, mutta edelleen pieni mahdollisuus tässä vielä edelleen on, Kape. Valmiina hyökkäystä tekemään, sieltä sitten paukkuja kuuluu ja Kape voittaa sen Rosein! Oikein maukas siihen paikkaan, 3-3 tällä hetkellä mennään ja lujaa, mutta Fodani hoitaa Vuutin. Ja nyt, onko sieltä sitten yksi rundi tulossa? Lassi laittaa sitten tavaraa niin paljon, että tuntuu ja sen jälkeen Fodani, Skylleni ottaa yhden, yksi vastaan yksi tällä hetkellä ja mitä tässä vielä tapahtuu? Ja Skylleni ottaa kolme siitä ja 13-5, Fire Flux voittaa.